Mennään vähän kattoo missä kunnossa jalkapallokenttää, että pystyykö siellä vieläkin pelaamaan futista. Ei oo kyllä liukasta. Sen verran on sulannut, että ja sit kun rennosti mennään, niin ei. Kyllä nyt hiihtolaidut alkaa olla kohta sulannut, että viimeisiä päiviä kun taas toistaiseksi voi suksia. Kato, on tää jalkapalloilijoita. Katsotaan vähän paljon lumea syy. Ei oo paljon. 10 senttiä. Niin kato, tytöt oli pelaamassa jalkapalloa ihan selvästi. Siellä on kaukolämpö, Neveli, entinen Vapo. Ainakin haketta siellä on paljon siellä polttelee. Siinä näkyy toi. Siinä onkin toinenkin piippu, joo. Siellä oli ennen varavoimaakin öljyllä, mutta se purettiin pois. Tänään onkin tuulta. No sehän tietää hyvää, että kun tuulivoimaa tulee, niin ei näyttänyt sähköhinta nousevaa, että oli edullista kyllä sähköä luvassa. On täällä täällä pelaajiakin. Tää on kyllä ilosilmäinen ja nuoret liikkuu. Ja siinä on varoituskolmion muotoinen tuo lana, millä lanataan kenttää puhtaaksi. Harjat on siinä. Onko ovet säpässä? Joo. Vai pääseekö tästä? Pääseehän tästäkin. Ai kato, mä en oo käynytkään tää kattoo, niin täällähän on hienot kaikki, kato. On vessat ja kaikki. Ja taitaa olla vähän pukuhuonettakin jonkinlaista. No jaa, ei olekaan. No, +2 näyttää ja vähän alta 4 kelloa. Niin. Joo, siinä on tommonen harjas, millä harjataan sitten kenttää. Niin. Vetää tommosella vaikka mönkiällä tai sitten kupotalla, niin ei oo kovin jäässä edes kenttä. Oikeesti. Tässä pystyy juosta kyllä tosi hyvin. Kokeillaan vähän. Kyllä saappaat jalassakin. Ei tarvitse piikkareita. Mikä ettei. Ja se ei olekaan kokonaan aidattu tää alue tosiaan. Että tuolta taitaa päästä. Joo, sieltä pääsee läpi livahtaa. Joo, täällä on innokas treenaaja. Se on hyvä. Miksei tässä nyt voisi vieläkin pelata? Pari päivää niin tää on kaikki sulanut tästä. Jaha. No perkele, kun täällä on palloja, niin miksei me voitais kokeilla, että miten se menee pussiin. Tämä oli.
pitää aina heittäytyä niin sanotusti. On muuten pehmeitä palloja. Ehkä vähän pieni kokoisia on noin pallot. Niin. No se oli kyllä surkea. No, ei ollut voimaa oikein. Kokeillaan vielä toinen kerta. Oli vähän niinku löysiä kyllä oli jo. Pitää saada vähän voimaa taakse. Ei kyllä vieläkään lähtenyt. Nyt jo hävettää ihan. Saappaat on niitä liukat jo. Ei kärkkäreitäkään lähde. Mä arvoisin, että ei lähde kärkkärit. Sen verran aina pitää, että aina palauttaa pallot ja mistä ottikin. Että ei jätä tänne muita ihmistä haettavaksi. Ei se vaan lähde. Ei sinne päin. Kyllä saappaat vähän huonot tähän. Morjesta. No ei. Ei. Pakko sanoa, että ei onkin jalkapallossa mikä hyvä ollutkaan ikinä. Vittu se oli kyllä nova. Ei jumakauta. Uskomaton, että miten kengät vaikuttaa. Missä pallo nyt menikään? Tuollahan se. Ai. Mä ajattelin, että mihin se katsoo. Tänne on päättynyt näköjään muukin pallo. Koripallo. Ei pystykö sisäsyrjään vähän. Sekin huonosti.
Oikein vasen alanurkka. No ei. Jep, eiköhän se nyt riitä taas tästä. Aha, valot sytty. Noniin, tulkoon valkeus. Kato, se oli just niinku ajastettu. No tuo kaveri alkaa toi pallonhallinta paljon parempi. Yes. Tuo oli se aina mukava. Vähäsen näin keski-ikäinen vähän koittaa, että tuleeko siitä, mutta no eihän siitä mitään tule. Mukavia tommosia pylväsmuotoisia leppiä. Lehtikuusia. Lehtikuuset käy talvehtimassa. Käpyjä on. Koulu on kellot siirtämättä.